sé. Tarvin peli tuolla. Vieläkin pimeetä mulla. Se tarkoittaa puoli, että kun on toimistuksen. Mulla on pieni ongelma toi, että mulla on niinku tosi huono ristiselän tuki tässä, niin sit mä istun se ihan ihme asennus. Oi oi, täällä on. Gas is inbound. Marking you safe zone. Jos tarvii. Anyone need body armor? Let's get it done. Come on, niin mä hoitelen tos. Siinä on tasokavereita. Being tracked by an enemy team. Stay sharp. Friendly UAV overhead. Gas is inbound. Tos. Tosi sun luomatti. I know self assi. Mä tuun sit jeesaa kohta. Thanks. Meillä on etu, meillä on järjetön etu. Joo, mä menen alueelle. Meillä on kaksi enää meidän lisäksi. Laita UAV. Mä menen torniin. Stand by for board. Enemy cluster strike incoming. Take cover. Tota pitää. Ei tarvi vasta sulle killing movie, mutta se tapatti. Se ei halunnut. Tästä tulee muuten sitten videokin, niin katsotaan, että kun se oli mulle merkattu se killi, minkä Mate hoiteli kuitenkin. Ei se mitään.